Eli nyt kun on tullut tänne Laavo paikalle, me lähdetään kohta. Mun kavereissa me on toisessaan mettässä. Sillä mä tulin, siinä on pyörä. Nyt mä lähden tuolta jostain etsiin niitä. No, siellä jossain. Jossain pusiikossa. Katsotaan. Vähän kamaa ja ruokaa meillä mukana. Näkyy, että ne on mennyt tästä jostain. Täällä päin ne on. Ihan varmasti. Siellä. Näkyy valo. Mä kiipesin just tällaiselle kukkulalle ja sit näkyy valo. Nyt lähdetään eteneen. Tuolla päin ne on. Kallion päällä siellä. Seikka. Mut löydettiin. Hitto mikä kukkula. Ei vittu. Huomenta. Mitä vittu? Mitä helvet? Mikä toi Juho Masina on? Se on semmonen mikä sähkömoottori sisällä. Oi vittu. Täällä toinen kameramerkkuisessa. Täällä on nuotieita paikoilla. Sitten meidän yksi sankari. Tää on sadepäkkäjä. Rukkari. Joo, mä kun ajoin tän, mä tulin 2 sadepilven läpi. Mä kuulin, että sä tulit. Mä kuulin, että niinku tää metsä on ihan hirveä. Mä kuulin. Okei. Ei vittu. Joo, mä ajoin metsään. Alkoi sataa. Sitten yhdessä kohtaa ei satanut enää, mutta sit kun mä aloin tulla tänne päin, alkoi sataa uudestaan. Isä kuva. Mä toimin sun valomiehenä. Kuka on vastuus metsäpalosta? No niin, se on tosi kyttänyt. Siinä on kusinen mökki. Jättiin on parempi kuin mitä mulla oli 9 kohtaa viime kertaa. Eli? Tässä on Juhon reppu. Juhon takkina on soveltu vajakasti. Täällä näin. Intin makualusta. Menes tähän sit mä nukun. Täällä on seinä. Tukeva kuin mikä. Vähän tavaraa. Vähän tavaraa. Siellä on kaikkea huppari. Sakemanniprassu. Mikäs siinä? Lattiaksi. Ei paha. Ei paha. Tilaa on. Toinen mut sokastaa. Tässä on polttopuit lisää, koska oi vittu, nää lapinoita on vielä loppuu. Eli metsäpaloa sataa varma näillä. Jos sä katot kameran toista puolta, niin metsäpalo syttyy. Et katsotaan kuka täällä kameran toisella puolella on, niin metsäpalo muuten syttyy, kun sitten meillä on itse valosankari. Nyt vähän vielä paloturva toimii, koska kaikilla meillä on tulityökortti, niin me tiedetään mitä me tehdään. Niin. Tuo ekokivi done. Nyt on vielä vähän maastoa paremmaksi. Taskulappukin on vielä päällä. Vähän kiviä vielä. Ei syty niin paha metsäpalo. Tätä näyttää ihan sydämeltä mulle. Kato. Tästä perseeltä. Riippuu miten päin katsoo. Kato vaan niinku persettä. Ei ole mitään. Kaveri on Mitä? Ujuma. Eikka tiedä referenssi. Mitä? Vittuis. Finto Vitosen videosta. Legendan video. Joo, on se legenda. Vittu, tää olisi murhallus. Kuka on YouTube? Tai no... Edspeaks. Jesse Pynnönen on legenda. Edspeaks. No Edspeaks on silleen legenda, mutta Edspeaks on niin... Se on vielä Eikka. Edspeaks on poistanut ne vanhat videot, missä on se tyttökaverin kanssa. 2 sivua on. Pyöreän pöydän on kappale kuuma, on kappale tää. Sano. Ootteko työ kuullut Usmin valoista? Se oikein. Ne on ihan vitun oikein.
Legenda kertoo. Tää on sitten ihan legit juttu oikeesti. Legenda kertoo, että täällä metsissä jotkut on nähnyt semmosia outoja värikkäitä valoja. Ne on nähnyt niiden takana. Niinku silleen, että mä katsoin tonne, että joku vittu valopallo. Ne on siis ne on niinku jotain, joku ne on jossain lukee, että ne on niinku punaisia ja liiloja. Ne on niinku kaiken maailman värisiä. Onko se on juttu? Se on oikeesti ihan juttu. No se on kun meidän keskustelupalvelusta, siellä lukee niinku oikeesti, että jengi on nähnyt nää uskissa. Mä voin kohta kaivaa tosta. Mä en tiedä, tää laukas joku PT-stä, jonka mäkin näkyy ihan. Ai jaa. No vähän eri. Mä oon ollut tää metäs yksin, mutta kertaa mä näin niin jotain semmoista valopallon täältä. Mä meinasin sanoa, Mä aina luen, mä twiikkaan. että siinä vaiheessa, kun oli se välähdys tai se. Muistatko viimeksi, kun me käveltiin? Me oltiin Laureissa, me lähdettiin kahdestaan kävelemään. Mä sanoin vähän väliä, että vittu toi oli valaistu koko ajan metsäkohta äsken. Ai jumalauta, onks tää Juho oikea juttu? Oikeesti? Mä etin tää. Tai 2 juonteletta jotain. Mä muistan. Damn. Damn. Näköjään 1 frendi lisää tulos. Se on Ville Halonen. Onks tää siellä mitään? Nähtiin valopallo. Oli pakko lähteä tuolla kattoo, mitä vittua täällä tapahtuu. Jumalauta, se on mun takaa. Vittu se on iso. Täällä on rakas toukka. Ihmeksi sä söit tämmösen. Mikä se on? Eiku, Se on sun toukka. Oi vittu, se Hei, on tumma. Vittu toi. Joo. Tota leiri näyttää kivalta. Ai jaa.